Alussa olivat Suo, Kuokka ja Johannes. Johannes oli jo pitkään haaveillut muuttamisesta perheineen omaan torppaan. Ennen kuin torppaa sai alkaa rakentaa, piti käydä kysymässä maanomistajalta lupa ja tehdä vuokrasopimus. Johannes on matkalla pappilaan rovastin puheille, koska 1800-luvulla kirkko omisti paljon maata. Hyvää päivää. Päivää. Olisi hiukan asiaa rovastille. Selvä, minäpä haen hänet. Päivää. Mitä Johannes? No, minä semmoista, että jos rovasti antaisi minulle ne maat sieltä mäen kupeesta, sen suon ja metsätilkun. Vai että sellaista? Mitäs sinä niillä? No, minä ajattelin, että oikein torpan laittaisin, kun olisi perheellisellä hyvä olla vähän tulojakin. Jos luvan annatte, niin minä en kyllä muuta tarvitse. Jaa, voin minä antaakin. Mutta mitenkä se vuokrasopimuksen laita on? Niin, no hyvähän se olisi heti tehdä, että olisi sitten varmaan ihan kaikki. Totta. Me teemme sopimuksen, mutta ajattelisin, että teemme siitä toistaiseksi vain väliaikaisen. Ja saatte kuitenkin asua niin kauan kuin minä pidän pappilaa. Ja saatte pitää torppaa minun hallintoaikanani. Pidemmäksi aikaa en voi luvata, mutta minun aikanani teidän ei tarvitse pelätä häätöuhkaa. No, niin kai sitten. Ja tietysti vuokraksi viljelemästäsi maasta teet päivisin työtä pappilan pelloilla. Kyllä, sehän on tietenkin selvä. Kiitoksia oikein paljon. Eitä kestä ja Jumalan siunausta. Kiitos ja näkemiin. Näkemiin. Kun vuokrasopimus oli tehty, Johannes saattoi aloittaa tontin raivaamisen. Se oli rankkaa työtä, koska ensin metsä piti kaataa ja suota kuivata, eikä apuakaan ollut enemmälti tarjolla. Kun tontti oli raivattu, Johannes alkoi rakentaa torppaa. Kuukausien raskaan työn jälkeen Johanneksen torppa oli vihdoin valmis ja hän saattoi muuttaa sinne perheineen. Johanneksen perhe oli aika suuri, kuten siihen aikaan oli hyvin tavallista. Johanneksella on 4 lasta, 2 poikaa ja 2 tytärtä. Torpassa työt aloitetaan jo aikaisin. Äiti on laittanut aamupuuroa, jonka jälkeen Johannes ja perheen vanhin poika lähtevät peltotöihin. No niin, eiköhän lähdetä töihin. Käypäs poika hakemassa viikate ja talikko. Minä otan sen viikatteen ja jatkan niittämistä siitä, mihin eilen jäätiin. Jatka sinä heinän nostamista seipäälle. Kyllä me tänä vuonna saadaan hyvää satoa ja rovasti on tyytyväinen. Ehditään tänään varmaan vielä omallekin pellolle. Niin, mutta enemmän me kyllä ehdittäisin, jos ei olisi näitä pappilan peltoja niitettävänä. Miesten tehdessä tilan raskaimpia töitä, perheen naiset hoitavat kotia ja eläimiä sekä tekevät ruokaa. Myös perheen lapset osallistuvat työntekoon jo pienestä pitäen. Kerttu, käypäs ruokkimassa vauvaa, sillä on varmaan nälkä. Joo, lämmitänkö maidon? Kyllä, minä lähden Annan kanssa pyykille.
Hoida sinä sillä aikaa vauvaa. Ja nukutappa vielä. Ja kun se nukkuu, käy ruokkimassa hevonen ja kanat. Miksi minä aina joudun pyykille? Miksi minä saa hoitaa vauvaa? Kerttu on vanhempi. Se saa hoitaa vauvaa. Äläkä nyt marise, sinä et ole enää mikään vauva. Johanneksen perhe onni kukoisti ja lapsiluku oli kasvamaan päin. Toimeentulo oli kuitenkin tiukilla, koska suurin osa päivistä kului pappilan peltojen viljelyyn. Työ oli raskasta ja päivät pitkiä. Oman tilan töitä jouduttiin usein tekemään yömyöhään asti. Tilanne oli kaikilla torppareilla sama, joten 1800-luvun lopusta ja 1900-luvun alussa torpparit alkoivat vaatia lunastusoikeutta torpilleen, jotta heidän ei tarvitsisi enää maksaa vuokraa ja aikaa jäisi enemmän omien peltojen viljelyyn. Vuonna 1918 säädettiin laki, joka oikeutti torpparit lunastamaan torppansa itselleen. Myös Johannes sai lopulta lunastaa torpan itselleen.